Radio Rock. Kohta ollaan jo joulukuussa, joulu lähestyy ja toinen joululevy, Dark Christmas, niin sä oot tehnyt noita joulukiertueita ihan älyttömän monta vuotta. Ihanaa, että tuut taas tällä kertaa takaisin Suomeenkin, mutta ootko jouluihminen? No kyllä varmaan jossain mielessä olen jouluihminen. Että on sitä niin kuin ihana nyt tietysti oman tyttären myötä niin nähdä hänen ilo ja semmoinen niin kuin maagisuus, mikä meille suomalaisille varsinkin joulussa on. Niin kyllä se musta on ihana vähän laittaa jouluvaloja ja hilpittööriä, vaikka täällä niin kuin meillä paljon sitä valoa on, mutta silti niin kuin luoda sitä joulun tunnelmaa, joo. Ja musiikki toki kuuluu siihen aikaan vuodesta. Mutta mulle niin kuin näistä kiertueista niistä on tullut ihan elintärkeitä. Mä silloin kun bändivuodet ja kun en ollut enää Nightwishissa, niin mulla oli sinä vuonna 2005 joulukonserttikiertue järjestetty. Ja mä muistan sen, että miten musiikki mut pelasti siitä tosi pahalta ololta, mikä mulla sillä hetkellä oli. Että mä nousin lavalle piakkoin sen lokakuun jälkeen joulukuulla, ja ihmiset oli siellä, ja ne itki, ja ne antoi mulle rakkautta, ja se oli oikeasti pelastus. Niin siitä jäi niinku sellainen fiilis, että hei, mä haluaisin jatkaa tätä, koska se oli niin hyvä se fiilis silloin jo. Ja se on ollut jatkuvaa ihan sieltä vuodesta lähtien. Onko ihmisillä semmoinen erilainen mielentila, kun ne tulee tuollaiseen joulukiertueen konserttiin, että kun tuntuu, että silloin kaikilla alkaa jo pikkuhiljaa olla semmoinen niinku rauhoittumisen aikaa ja että ehkä se stressi sitten hetkeksi siinä unohtuu, niin onko ihmisillä erilainen mielentila noissa keikoissa? Ihan ilman muuta ihmiset tulee hakemaan stress relief. Ne tulee hakemaan sitä niin kuin momenttia, että ne saa vaan olla ja öllöttää, kuunnella ja nauttia ja vaikka sulkea silmänsä, ei tarvitse riehua, voi vain olla. Niin kyllä mä huomaan sen, se on ihan joka paikassa sen nytkin mä kerran monissa maissa, niin se on ihan joka paikassa nähtävissä se sama juttu. On kuitenkin kyse vuoden lopusta. Niin. Et me ollaan kaikki jo ihan loppupuhki, rikki, poikki. Me ollaan koko vuosi tehty töitä kovasti ja on aika rauhoittua. Niin musiikilla meillä artisteilla on niin osana me in a way, tiedätkö, me pystytään olemaan jakamassa sitä iloa, niin kuin näitä pieniä rauhanhetkiä, on ne tärkeitä. No mites sitten noin kiertueella itse olevalle ihmiselle, niin miten sun joulustressi sitten, kun siinä vaiheessa, kun muut siivoo nurkkia ja yrittää pistää kuusta pystyyn, niin sinähän olet kiertueella. Missä kohtaa teikäläinen rauhoittuu? Sitähän se on, että sitten tulee se täysin dead end vastaan, koska kun mun kiertue loppui, niin oonhan mä ihan puhki. Mä oon ihan puhki, mutta hyvällä tavalla puhki, koska mä tiedän sen, että nyt on loma ja nyt on aika perheen ja nyt on aika ystävien ja nyt on aika kelökin ja nyt on hyvän ruoan ja nyt on hyvän mielen aika. Mutta nyt tänä jouluna me tullaan Suomeen. Itse asiassa mä lennän suoraan Tsekeistä Suomeen ja pari ystäväperhettä lapsineen täältä Espanjasta lentää Suomeen. Ensimmäistä kertaa pääsevät Suomeen. No niin. Tutustumaan Suomeen, eli mustahan tulee turistiopas, apua viimeisin voimin, olen sitten siellä turistioppana heille. Olen kyllä varoitellut, että antakaa nyt mut helvetti nukkuu yksi päivä ihan täysin niin kuin 24 tuntia, mutta aivan mahtavaa, että päästään tulemaan sinne, mennään Rukalle viettämään joulua ja ollaan vuokrattu mökkiä, että ihan suomalainen joulu on tulossa. Että kyllähän siis, eihän minusta ole mihinkään joulua rakentamaan enää siinä vaiheessa. No ei. Se on ehkä parempi sitten ihan suosiolla hankkia vaikka jouluruuat jostain muualta, kun ruveta itse niitä sitten vääntämään. Stress, ei kyllä, ei todellakaan. Ei siitä enää niin kuin stressata, että muista jutuista kyllä, mutta ei joulusta. Hei, Dark Christmas tällä kertaa otitkin käsittelyyn hiukan sellaisia tunnetumpia joulubiisejä toisin kuin silloin ekalla kerralla, että sieltä löytyy perus Whammia ja löytyy Mariah Careyta ja monia muita tosi tuttuja biisejä, mutta aika uudenlaisina ja aika paljon synkempinä versioina, niin miksi nämä biisit? Nyt kun mä kävin meidän naapureiden muksujen kanssa ja mun oman muksun kanssa, kun mä heitä
vein kouluun viikkokausia, me tehdään niin vuoroviikkoajeluita kouluun, kyysätään noita muksuja, niin mä soitin heille musiikkia, musaa, joulumusaa. Ja sitten se oli kiva nähdä, että mitä näistä ne penskat, minkä kappaleen he omaksuivat, mitkä lyrikat oli jo tuttuja ja mitkä kappaleet oli tosi tuttuja. Sitten rupesin listaamaan niitä, että aina on nää, tää on tää. Me tein listan ja ihan lapsien avulla valitsin nämä biisit tälle levylle ihan oikeasti, koska mä halusin tehdä albumin, joka on täydellisesti, joka on albumi, jolla on vain ainoastaan tunnettuja kappaleita. Kaikille tunnettuja kappaleita. Että mä halusin ottaa itselleni ihan hirvittävän riskin, hypätä niin kuin täysin tunnettujen kappaleiden maailmaan, koska mulle nämä kappaleet ei niinä originaaliversioina, niin ne ei ole sitä musiikkia, mitä mä haluan itse jouluna kuunnella. Ymmärrän. Senpä takia se oli haaste ja suuri haaste, mutta mä oikeasti nautin siitä. Ja varsinkin se Whamin Last Christmas-kappale, niin se oli ihan semmoinen aha-elämys itselläni, kun rupesin laulamaan, nauhoittamaan lauluja, että ne lyrikat, niin hei ihmiset, kuunnelkaapa niitä lyrikkoja oikeasti. Ei olekaan mitenkään positiivinen ralli kyseessä. Nämä kappaleet on kuitenkin sellaisia, että kaikki ne tietää ja osalla saattaa jossain vaiheessa tulla jopa vähän niin kuin korvista ulos, niin oliko se semmoinen, tai tuliko paineita siitä, että kun nämä on niin järjettömän tunnettuja kappaleita, että halusit kuitenkin niistä tehdä niitä versioita, niin tuntuuko se erilaiselta kuin se, että jos ne on paljon niin kuin vieraampia biisejä? No kyllähän se voisi tuntua, tokihan se on sitä, että jos mä ottaisin nyt ihan täysin tuntemattoman kappaleen tai kukaan tunne, niin eihän siinä semmoista stressitekijää ole, mutta toisaalta taas nämä versiot on niin erilaisia. Ne on niinku ihan omaa niinku minua itteeni täysin ja sitä, mitä minä halusin ammentaa tällä albumilla. Että se on kyllä niin kuin, että ei mulla niinku pelkoa ollut tämän albumin tuotannon myötä niinku ollenkaan, ei lainkaan. Päinvastoin mä oikeasti nautin siitä, koska se oli taas haaste laulajana myös ottaa biisejä, jotka on miesäänillä nauhoitettuja alkuperäisesti ja näin poispäin. Että siellä oli paljon haasteita mukana, mutta mä oon aina ollut semmoinen crazy, että musta on niin kiva ollut tehdä asioita vähän toisella tavalla. Joo, ja tälläkin kertaa niin et todellakaan mennyt siitä, mistä aita on matalin, että nämähän ei ole mitään pienimuotoisia hissutteluversioita, vaan lapsikuoroa ja on orkestereita ja kaikkea, niin kuinka helvetillinen projekti tämä sitten loppujen lopuksi oli? No ei se helvetillinen, se oli kaikkea muuta, se oli hyvin itse asiassa voimaannuttava ja hyvin mukava projekti. Me aloiteltiin jo viime vuoden lopulla, mä valitsin ne biisit viime vuoden lopulla. Ja sitten arroja aloitettiin tekemään Orkalle viime vuoden lopulla. Niin. Et Jim Dooley Los Angelesista on kaikkien tämän symfonisen musiikin takana ollut jo mun ensimmäisestä rock-albumista julkaisusta lähtee ihan tänne asti. Ja me ollaan ystävystytty tässä näiden vuosien aikana ja ollaan tehty se edellinen jouluprojekti yhdessä ja nyt tämä toinen. Eli se tietyllä tavalla tämä elokuvamaailmallinen soundi, minkä kuulet sieltä albumista, niin se oli jo meille kummallekin. Se on jo niin tuttu, että sitä ei ollut vaikeaa tehdä, mutta vaikka haastavaa se kyllä oli. Niin. Mutta sitten kerta kaikkiaan tällä kertaa mä nauhoitin omat lauluni talvella. Mä oon kaikille muille mun joulualbumille aina laulanut laulut kesällä. Palmupuiden svengatessa ja muuta, niin nyt oli talvi, että jotenkin siellä olikin vähän sellaista joulusta fiilistä, kun mä nauhoitin tätä, muistan vuoden alussa. Joo, ja mä oon ymmärtänyt, että se menee suurin piirtein aina niin, että kun joululevyjä tehdään, että ne tehdään just silloin keskikesän niin kuin valosimpaan aikaan, että meepä siinä nyt sitten joulutunnelmaa. Näin on. Mutta sitten me tehtiin, Tim Palmer miksasi albumia, sitten me tehtiin Dolby Atmos mix myöskin tästä albumista, ja nyt sitä on näytetty itse asiassa elokuvateatterissa ympäri maailmaa tätä niin kuin siinä on myös vähän videoita. On videokin tehty, joo, kyllä.
Kyllähän toi niinku on aika tommonen mammuttimainen projekti ollut niinku kaiken kaikkiaan, mutta nyt kun oot sitten tai pääsit ekaa kertaa näkemään ne videot ja kuulemaan sen nimenomaan äärimmäisen hienolla äänentoistolla, niin millainen fiilis siitä tulee, kun kaikki se työ on vihdoinkin saatettu päätökseen ja se on siinä sekä nähtävissä että kuultavissa? Onhan se jännää, että on kyse kuitenkin joulualbumista, että kyllähän niin kuin, tähän nyt panostettiin kyllä todella paljon. Niin on joulualbumi kyseessä, että ei ole rock-albumi kyseessä, johon minulla on taas enemmänkin paineet ja stressi ja sitä menee aika syvälle niissä tuotannoissa yleensä. Niin kuitenkin tässäkin mentiin ja vaikka kyse ei ole, siellä on vain yksi kappale, mun oma kappale tällä albumilla, mutta silti siinä oli monta haastetta, mutta olen kyllä todella iloinen tästä lopputuloksesta, koska sitä oli niin kertakaikkiaan mukavaa työstää tätä albumia. Se antoi niin kuin hyvät fiilikset itselleni. Vaikka nyt kyse onkin tumman puhuvasta albumista, niin on siinä tosi paljon valoa tällä albumilla. Ja se tuo sulle hyvän mielen sitä kuunnellessa. Että jos sä et ole ennen nauttinut Jingle Bellsista, niin käy kuuntelemassa mun versio, on se erilainen. Siinä vaiheessa, kun tulee se joulukuun 24. päivä, sä oot siinä vaiheessa tehnyt jo tässä joululevyä, ollut joulukiertueella, ja aikaisempina vuosina ollut aika paljon myös sitä joulua siinä ennen, niin kuinka täynnä olet koko joulua siinä vaiheessa, kun sitä oikeasti pitäisi ruveta viettämään? En mä tiedä. Tiedätkö, musta tuntuu, että tänä vuonna, kun tulee vähän erikoinen joulu, että tosissaan vietetään se ystävien kanssa siellä Rukalla, niin musta tuntuu, että se tulee olemaan aika ihana joulu. Että kyllä. Ja mulla on halu näyttää mun ystäville, espanjalaisille ystäville, mitä Suomi on ja miten me suomalaiset vietetään joulua ja niin kuin, mitä siihen kuuluu. Niin kyllä se on silleen spessu juttu, koska se on mullekin spessu juttu. God damn. Mä oon niin kuin ollut Rukalla varmaan itse kuin penskana alle 10-vuotiaana viimeksi, niin kyllä se on niin kuin itsellekin tosi iso asia, että mä pääsen sinne. Niin, koska oot viimeksi päässyt viettämään siis valkoista joulua? Siitä on jo aika monta vuotta. Kyllä mä muistan, mutta kuitenkin Pohjois-Karjalassa oltiin muutama vuosi takaperin jouluna ja oli ihana valkoinen joulu. Laura, iltavuoro ja 100% rock. Radio Rock. Tässä kaikkien jouluasioiden lisäksi on tapahtunut vaikka mitä. Sä oot, no ensinnäkin, oliko 18 vuoden tauon jälkeen kesällä esititte Markon kanssa Phantom of the Operan. Oliko kuinka muistojen piazza siinä vaiheessa, kun rupesitte sitä kappaletta esittää? Voi että kuule, kyllä siinä miten sanot tätä, puntti tömisi vai miten ne sanoo? Varmaan meillä kummallakin niin kun oli täpinät päällä, että Markolla sekä mulla. Ja musta tuntuu, että Markolla vielä ehkä enemmän kuin mitään mulla. Että mä olin niin in peace, mulla oli niin rauhallinen tyyni olo, vaikka sisällä kiehukin tietyllä tavalla, koska yleisö oli niin fiiliksissä. Että se, että ihan jo treeneistä lähtien ja jonotti siellä älytön määrä ihmisiä porteilla, ne huuti siellä jo treeneissä, niin sen tiesi niin kuin mitä tuleman pitää iltaa myöten. Ja se oli ihan käsittämätön hetki, upea hetki. Että saatiin sitten se toistaa Olavinlinnassa kesällä Markon kanssa. Ja nyt tullaan toistamaan useammankin kertaan. Aika moneen kertaan. Aika monenkin kertaan. Meille tulee kiertue Etelä-Amerikassa yhdessä ja siellä tullaan tietysti esiintämään muitakin juttuja. Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun te olette ollut yhdessä lavalla tässä viime vuosina, että ollut noita raskasta joulua keikkoja esimerkiksi, mutta miltä se tuntui se ensimmäinen yhteinen esiintyminen? Tuossa oli kuitenkin mennyt ihan jumalattoman monta vuotta välissä, niin oliko se tunteellinen hetki? Se oli siis supertunteellinen, koska kyse on kuitenkin biisistä, jota ei oltu laulettu sen 18 vuoteen. Ja se oli kuitenkin, mulle, mä oon laulanut Phantom of the Opera, jotka on niin monen mieslaulajan kanssa. Supermonen. Ja se tuntui niin kuin, se, että mä esitin sen Markon kanssa, niin se oli se aito hetki. Se oli se, musta tuntui siltä, että tämä biisi on meidän. Se on aina ollut meidän. Ja mä uskon siihen, että hänellä oli ihan samat fiilikset, koska keskusteltiinkin pitkään sen jälkeen. Että kyllä sit tuli niin hyvä olla. Ja niin, se välittyi.
Se välittyi kyllä. Niin kuin meidän kesken, meidän kahden kesken ja myöskin sitten yleisöön. Että sen takia nyt me ollaan oltu yhteydessä ja nyt meillä on hurjat suunnitelmat tulevaisuuteen. No niin, tässä odotellaan niin kuin vuosi, niin tulee, katsotaan, että mitä kaikkea te olette keksinyt meidän päämenoksi sitten siinä vaiheessa. Joo, se on totta. Mutta löysin, netissä oli joku ihminen kovasti ihmetellyt ja kommentoinut, mikä itsekin kiinnitti huomioon, että sä oot kuitenkin tehnyt paljon kiertueita tässä viimeisten vuosien aikana niin kuin solo-urastiimoilta, mutta aika vähän sitten kuitenkin Suomessa niin kuin näitä ihan rock- kautta metallikeikkoja, niin mistä se johtuu? Sanon muuta, että Suomessahan tiedetään mun rock-urasta tosi vähän. Niin, siis ei kun sepä juuri, että multa on esimerkiksi kysytty, kun mainitsin, että meillä on tänään tämä haaste, että ai jaa, että mitä hän nykyään tekee, että täällä selkeästi on, niin kuin, että on tosi vähän on niin kuin kirjoitettu tai on puhuttu tästä sun solo-urasta, niin miksi? Jaa, mutta silloin joskus kauan sitten ehkä mä ajauduin muualle, mun oli lähettävä. Suomesta mulla oli paha mieli, paha olla. Fyysisesti jopa mun oli lähettävä. Niin ehkä mä jäin sitten siihen sellaiseen tiettyyn semmoiseen pilveen, että mut tunnetaan Suomessa niin kuin crossover-artistina. Enemmänkin semmoisena, joka tulee tosin tekemään glasarikonsertteja tai joulukonsertteja Suomeen, mutta rock-artistina mua ei tunneta. Herra Jumala, mä oon rock-artisti. Mä oon rock-artisti. Mä oon muualla maailmassa, mä oon rock-artisti. Niin. Mä teen rokkikeikkoja jumalattomasti vuoden ympäri, joka paikassa. Niin se on aika jännää. Toisaalta mä oon kiitollinen siitä, että Suomessa nähdään mut myöskin tämän erityyppisenä laulajana, koska kyllähän nyt tämmöisiä konsertteja, niin kuin joulukonsertteja, glasarikonsertteja teen muuallakin. Mutta enemmänkin olen ajatunut siihen. Mutta kyllä mä niin kuin toivon, että tähän tulisi muutos, koska mulla on oikeasti kauhea kaipuu sinne ja sitten mulla on myöskin upeita faneja Suomessa ja hekin haluaisivat nähdä mut siellä. Mä vaan tarvitsen niitä promottoreja, jotka olisivat tuomassa mut sinne maahan. Ja tuntuu, että Suomen mediassa aina kun susta puhutaan, niin se Nightwish liitetään siihen niin kuin automaattisesti. Tapahtuuko tätä muualla maailmassa vai onko tämä sellainen, että koska ikään kuin se on niin kuin meidän bändi, koska ollaan Suomesta, niin tuntuu, että täällä siihen jotenkin ollaan jääty aika jumiin ja ehkä takertuneita. Niin onko tämä siis tosiaan, ollaanko me suomalaiset vaan niitä, jotka ei ikään kuin osaa päästää irti menneestä? Se on jännä. Kyllä se aika pitkälti näin on. Että niin se vaan on, että ei musta enää niin kuin Nightwishin juttuja, ei enää ihmisiä kiinnosta muualla maailmalla. Sehän on fakta, että eihän se herra jumala, mähän tuun aina olemaan se ex-laulaja, Nightwishin ex-laulaja, sehän on täysin fakta. Eikä se mua itse pätkääkö, jos joku ihminen mua siitä asiasta kyselee. Päinvastoin. Mutta se, että en mä pelkästään ole ex-Nightwishin laulaja. Niin. Onko se ikinä tuntunut taakalta näiden vuosien aikana, että siihen menneeseen niin usein palataan? Ei se. No silloin no totta kai, ihan solo-uran alussa täytyy sanoa, että kyllähän se oli, kun se oli tosi raskasta aikaa muutenkin, mun piti opetella kaikki uusiksi tyyliin, mutta että siihen totta kai sitä ui itse vielä niissä syvissä vesissä niin monta vuotta. Sen kaiken tapahtuman jälkeen, että eihän se ollut helppoa mikään, mutta ei sitten sen jälkeen, kun mä itse niin koin, että nyt mä hengitän uusilla keuhkoilla ja mulla on hyvä olla, niin ei se enää sitten, se oli sitten ihan kaikki oli fine, että ei, mä oon tehnyt niin kuin, mulla on itselläni niin selvät vedet tänä päivänä, että ei se tunnu pahalta palata, päinvastoin itse asiassa. Se on varmaan ollut myös kohtuullisen pitkä se matka tuohon pisteeseen, että on sinut kaiken kanssa, mitä on tapahtunut ja mitä tekee ja tulee tekemään ja niin kuin ikään kuin seisoo omilla jaloillaan. Kyllä, koska kuitenkin mä olin nuori silloin, kun bändiura alkoi ja kaikki oli uutta ja että se lähti niin kuin sukseen lähti lapasista heti jo meillä kaikilla niin kuin siinä alkuvaiheessa, että se kaikki oli niin kuin wow, siinä oli paljon asioita, mitä piti handlata ja osata handlata.
Mutta että ei se niin kuin, ja mä oon kasvanut, että kaikki elämähän kasvattaa meitä, elämän kokemukset, muutokset. Mä oon muuttanut yhdestä maasta toiselle puolelle maapalloa, mä oon tullut takaisin Eurooppaan. Nämä kaikki muutokset elämässä, niin ne on myös kasvattaneet minua ja mun taidetta ja muuttaneet. Niin se on myöskin, ne on upeita juttuja, että kyllähän se ihminen itse ymmärtää jossain vaiheessa, että se tulee iän myötä toki nämä asiat, että sä rupeat ponjaamaan itsestä, niin kuin ymmärtämään itseäsi paremmin ja tiettyjen pysähdysten kautta. Se on typerää kyllä, että meidän pitää odotella niin pitkään ennen kuin se pysähdys tapahtuu yleensä, että me tajutaan niin kuin miettiä, että hei, onko minulla nyt oikeasti hyvä olo vai ei. Niin. Kun ei pitäisi aina niin pitkään odotella. Mutta kyllä tuossa niin joskus nauroin, että voiko mennä enemmän kulttuurista niin kuin toiseen ääripäähän, kun muuttaa Suomesta Etelä-Amerikkaan. Että ei niin suuria kulttuurieroja ei varmaan missään ole kuin tällä välillä. Niin kyllä sekin oli varmaan melkoinen opetus. Ei, mutta tiedätkö, just tuossa yhden Jornon kanssa keskustelin, joka sanoi mulle, itse asiassa Suomesta soitti ja herra puhuu englannin kielellä ja sanoi, että kun sussa on ihan selkeästi latinon naista sisällä paljon, sussa on tosi paljon latinoa sisällä. Mä sanoin, niin, että joo, että kyllähän, siis mullehan sanotaan sitä ihan melkein päivittäin täällä ne nauraa, että mullahan on ihan suomalainen mies, vaikka hän on latino, ja minä olen se latino tässä suhteessa. En tiedä, mulla ei koskaan ollut mikään shokki muuttaa Buenos Airesiin. Päinvastoin ei se ollut mikään shokki. Totta kai siitä arjesta oli selviydyttävä. Eihän me nyt jumalauta Suomessa odoteta 5 tuntia pankissa jotain. Joka en tiedä, nykypäivänä saatetaan odottaakin. No joo, mutta niin kuin kaikki on niin automatisoitua ja kaikki systeemi pelaa ja toimii. No siellä ei toimi mikään, kun sinne lähdet tuonne toiselle puolelle maapalloa. Mutta sitten siitä on selvittävä. Musta se oli hienoa selviytymiskoulua se arki, että oikeasti piti selvitä. Että niin, se on musta siinä oli niin kuin se, ne värit siinä elämän arjessa, niin ne inspiroi mua ihan helvetisti. Kirjoittamaan biisejä ja kaikkea, että hei, että näinkin voi olla, että ihmiset oikeasti pitää selvitä tästä arjesta, että huomenna paistaa taas aurinko ja mä hengitän. Lauralla on pitkä rockmusa. Kuuntele vaikka Radio Rock.